Tervetuloa kaikki Keravalle. Mun nimi on Ilkka Lavas. Mä oon V3-grupissa ollut pidempään kuin kukaan muu. Oon perustajajäseniä ja osakkaita. Hallituksen puheenjohtajana heiluskelen tällä hetkellä. Nyt ollaan tervetulokaavit juotu. Tänään meillä on agendalla erittäin kovaa tietoturvasettiä Masan ja Kallen toimesta. Sitten kuullaan vähän pörssikursseista, nähdään vähän demoa, että minkälaista tietoturvaongelmia voi käytännössä olla. Lupaan, että tulee olemaan silmät pysäyttävää näytöstä. Mä sanon pari sanaa oppimisesta ja elinikäisestä oppimisesta tähän alkuun. Hypätään mun uran alkuaikoihin. Lukion toiselta luokalta hyppäsin yrittäjäelämää. Käytettiin tämmöisiä mahtavia selaimia. Kaivoin naftaliinista Netscape 3 ja koitin mennä Facebookiin, eikä toiminut enää. Miksi mä näytän tän? Sen takia, että silloin kukaan ei puhunut tietoturvasta. Kukaan ei ajatellut, että mitä siinä olisi huomioitavaa. Silloin salausmenetelmät oli niin heikkoja, että nykyään kuka tahansa murtaa ne tavallisen läppärillä. Tää koodinpätkä saattaa olla mukailma semmoisesta jostain koodinpätkästä, minkä mä oon joskus kirjoittanut. Ja kaikki, jotka tietää koodaamisesta, tossa ei oikeasti ole ihan kauheasti järkeä. Mutta semmoisiakin juttuja tehtiin. Onneksi niitä ei ole enää käytössä. Tänään tietoturva on tärkeää. Tietovuodot on ollut otsikoissa. Toivottavasti me opitaan tänään jotain tietoturvasta. PHP:ta ei opeteta kouluissa, eikä varsinkaan kouluissa, oppilaitoksissa, yliopistossa mennä tietoturva-asioissa niin syvälle kuin esimerkiksi tänään tulette pääsemään. Oppiminen, mä oon ylpeä siitä, että täällä on näin paljon ihmisiä, koska se on asennekysymys, haluamiskysymys ja kiinni omista henkilökohtaisista kiinnostuksista. Mä toivon, että jokainen tänään tutustuu uusiin ihmisiin, pistää mieleen, että Facebookissa on PHP-user-ryhmä ja LinkedInissä, niin me saadaan tietoa sitä kautta uusista tapahtumista. Tänään varmaan kuullaan jotain hyvistä käytännöistä ja opitaan uutta. Mä annan puheenvuoron Jukka Hassiselle, joka on tämän PHP-user-ryhmän perustanut. Ole hyvä, Jukka. Joo, kiitos.